Hyvät Lape-ihmiset, missä mennään ja miten tästä eteenpäin on meillä aiheena tässä paneelikeskustelussa, eli semmoista tietyn sorttista itsearviointiakin, että mikä on päällimmäisenä mielessä ja mitä toimia vielä tarvittaisiin. Ja tämä Lapehan on ollut sillä tavalla tässä julkisessa hallinnossa nyt uran uurtajana, että ollaan näitä ammattinimikkeitä uudistettu ja vaikutettu sillä lailla jo tähän niin kuin, virkamiesten imagoon, että tässä on nyt 4 muutosagenttia ja 1 hankejohtaja. Ja olisihan se, ajatelkaapas ihan eri juttu olisi, että jos olisi vaikka 4 ylitarkastajaa ja 1 hankejohtaja, niin sehän kuulostaisi ihan erilaiselta. Että se ylitarkastaja ei kuulostaisi niin semmoiselta muutoksen tekijältä kuin tämä muutosagentti. Ja ihan oli jossakin Hesarin pääkirjoituksessa sanottiin kerran, että muutosagentti on tullut nyt julkiseen hallintoon, että sillä lailla ollaan vaikutettu asioihin. Ja muutenkin tämä muutosohjelman nimitys on lähtenyt leviämään, että STM:ssä nyt aina tulee joku uusi tämmöinen, missä aiotaan oikeasti jotakin muuttaa, niin sitten se on muutosohjelma. Että ollaan niin kuin vaikutettu. Mutta tässä on Satakunnasta, Pohjois-Karjalasta, Pohjanmaalta, eli Österbottenista ja sitten Pirkanmaalta nyt keskeisiä LAPE-toimijoita. Ja tässä ensiksi ajattelin, että esittäydytään, mutta tämä on nyt semmoinen, tässä on niin kuin tämä vappuvaikutelma. Ja sitten tuli semmoinen vaikutelma, kun eilen oli meidän Viitasaaren seurakunnan lasten vaikuttajaryhmän kokous. Ja mä ajattelin, että otetaan sama esittely kuin oli lasten vaikuttajaryhmässä, koska sehän niin kuin liittyy asiaan. Niin lasten vaikuttajaryhmässä piti ottaa joku asento ja sitten sanoa vaikka näin, että mä oon Maria-Kaisa ja minun asento on tämä. No niin, ja sitten teidän pitää kaikkien tehdä kanssa. No niin, ylös. Pitää tehdä se asento. No niin, ja sitten nyt mä tästä kaikki, että Riku ensin, että mikä on Rikun, niin kuin, sä voit tietenkin sanoa sun nimeä ja että mistä oot, mutta se asento, että mikä on se vappumeininki asento. Mä en tiedä, onko tämä nyt hirveä vappumeininki, mutta sanotaan, että asento on niin kuin tämä, ja kohta mä perustelen. Ai näin. No nyt kaikkiin pitää tehdä. Tämä tulee siitä, kun mulla on 7-vuotias nuorin lapsi, ja hän yhtenä aamuna koettiin kouluun päin, niin kysyi multa, että no kun sinä oot isi nyt se muutosagentti, niin kerropa nyt, kuinka sä oot tätä maailmaa muuttanut. Ja sitten mä olin jonkun ajan hiljaa ja sitten mä ajattelin, että ihan loistava kysymys lapselta. Ja sitten mä vaan joudun toteamaan, että tosi hyvä kysymys, mutta en osannut vastata. Joo, mä oon Antilan Mirja tuolta Satakunnasta ja mä en nyt oikein tiedä, miten päin tässä ne pitäisi olla. Mutta fiilis on ehkä se, että jes. Yes. Joo, minun nimeni on Primorikin Anne ja tuun tuolta Pohjois-Karjalasta ja Mirja ottikin minun tämän. Mutta otetaan vaikka näin. Joo, mä oon Harju Virtasen Hanna ja Pirkanmaalta projektipäällikkönä siellä. Ja mullakin vähän toi peukku oli mielessä, nyt täytyy äkkiä keksiä joku muu, mutta vappufiilis, se on vähän tuommoinen pitkä viikonloppu, että ehkä siinä voisi ihan kädet nostaa. Joo, me on Taipale Moona tuolta Etelä-Karjalasta muutosagenttina ja kyllä meille eteläkarjalainen fiilis on sellainen. No niin, kiitoksia. No sitten, oliko se, no voi aloittaa ihan kenellä nyt sattuu se olemaan, että ihan vain. Uusimaa, kuka osaa esittää. Jo tässä on ollaan valittu nyt juuri nämä henkilöt tähän, jostakin hyvästä syystä. Ei ollut, ei tässä oli semmoinen valikoima semmoisia, jotka ei ole vielä muuten esiintynyt ihan alituiseen. Mutta tästä muutosagentti urasta ja hankejohtajatyöstä, niin miten näette, että
että kun silloin kun tämä Lapen muutosohjelma alkoi, niin sehän ei varmaan ollut teille niin kovin tuttu. Mutta teillä ehkä oli jotakin odotuksia, kun haitte tähän tehtävään ja olitte siitä innostuneita, niin miten näette, että onko tämä muutosohjelma ollut odotustenne suuntainen, tai mitkä on ollut suurimpia yllätyksiä? Jos aloitan, niin tämä on kyllä täyttänyt ne odotukset. Eli se, mikä on tässä semmoista äärimmäisen hienoa, niin tässä on ollut tämä tieteellisen neuvoston vahva tämmöinen teoreettinen tuki. Se on minusta äärimmäisen tärkeää, että me pystymme perustelemaan ja me tiedämme, mistä puhutaan. Ja toinen asia on se, että tässä on äärimmäisen vahva arvopohja ja selkeät tavoitteet. Ja tämä tässä kaiken hämmennyksen ja epäselvyyden keskellä, kun tämmöistä muutosohjelmaa tehdään valtakunnassa, niin tämä on nimenomaan se Lapin vahvuus mun mielestä. Tämä on ollut se iloinen ja suuri yllätys. Joo, vähän samoilla linjoilla, että tavallaan tämä on semmoinen tuote, jota on helppo markkinoida ja puhua tuolla, kun kulkee maakunnassa. Eli Rikuniemestä tosiaan mä olin Pohjanmaalta, se taisi jäädä sanomatta, eli Österbotten. Ja sitten se, että tämä muutosohjelman nimi on musta tosi hyvä, että jos me ajatellaan, että tämmöiset periaatteet kuin varhainen tuki ja painopisteen siirtyminen niin kuin ennaltaehkäiseviin palveluihin ja yhden luukun periaatteet ja pois lähettämisen kulttuurista ja kaiken näköisiä hienoja periaatteita, mitä on, niin näähän ei sillä tavalla ole uusia, tiedätte, jotka olette olleet mukana erilaisissa kehittämishankkeissa vuosien varrella. Niin tämä muutosohjelma siinä mielessä nimenä on erityisen hyvä, mutta tietysti se on meille myös haaste, että miten me tehdään tästä sitten aitoa muutosta, mutta sillä tavalla koen, että hyvin, hyvin valittu niin kuin teema tälle hankkeelle. Okay. Joo, minä voin jatkaa tuosta. Eli silloin kun tätä muutosohjelmaa lähdettiin tekemään tuolla Pohjois-Karjalassa, niin ja tätä hanketta suunniteltiin, niin huomattiin kyllä silloin, että tästä tulee aika valtava, mutta täytyy sanoa, että kyllä tämä on monessa ja monesti yllättänyt, että tämä on todella iso ohjelma ja jotenkin ja varmaan levinnyt sitten siitä alustakin vielä varmaan vähän suuremmaksi, laajemmaksi jossain määrin ainakin, että ainakin pilotit kertoo sen, että tähän on lähdetty innolla mukaan. No joo. Mä voisin ehkä omalta osaltani sanoa sen, että kun mä pohdin tähän lähtemistä, niin mä en ole ehkä sellainen ihan perinteinen hankeihminen ja mä en olisi semmoisen ehkä ihan perinteiseen hankkeeseen tullut lähteneeksikään, mutta mua viehätti tässä se, että tässä toimeenpannaan pysyvää muutosta ja se oli se, joka sai mut innostuun tästä ja edelleenkin mä oon tyytyväinen tähän suuntaan, ollaan vahvasti menossa ja musta tuntuu, että oon saanut tehdä sitä, mitä tulin tekemäänkin. Joo, jatkan ehkä hieman tuosta, mihin Riku viittasi, että tosiaan viittasit siihen, että aiemminkin on näitä tiettyjä asioita ollut ilmassa, ennaltaehkäisyä ja muuta pitkään, mutta että siinä niin kuin viehättää just se ajatus, että on lähdetty sellaisista asioista, joissa tiedetään, että sitä tarvetta on, että ei ole ihan tosiaan sitä niin sanottua pyörää taas lähdetty uudestaan keksimään, että se on ollut tässä semmoinen tärkeä asia. Ja jos kysytään, että mikä on yllättänyt, niin ehkä sit kuitenkin on ollut laajempi tämä Lape, mitä ehkä silloin ensi alkuun osasi ajatella, mutta ehkä se on hyvä näin, niin sitten uskalsi lähteä mukaan. Joo. Ja saa tässä välillä voi yleisökin kysyä, että jos viittaan, niin sitten annetaan puheenvuoroa. No jos kun tuossa oli puhetta aamupäivällä, että tämä on niin kuin 2 vuotta on tämmöisessä muutoksessa kuitenkin aika lyhyt aika ja 3 vuotta ja 4 vuotta, että voi mennä 10 vuotta, että isot niin kuin toimintakulttuuriset muutokset tapahtuu ja palikat asettuu uuteen asentoon, niin mitä sanoisitte nyt tämän, jos niin kuin kuvitellaan, ajatellaan niin kuin tämän vuoden jälkeen teidän omassa maakunnassa, että mikä olisi semmoinen tärkein muutoksen steppi tai aikaansaannos, mitä te ajattelette, että, tai voisi sanoa, että olette saanut aikaan tai päässyt siihen suuntaan. Miten sitä voisi kuvalla, että mitä muutosta siellä on tapahtunut?
että minkälainen askel ollaan otettu. Haluaako joku, jos Hanna vaikka aloittaa? Jos mä vaikka aloitan, niin no Pirkanmaalla täytyy sanoa, että siis konkreettinen muutos näkyy siinä, että vahvasti niitä Lapen periaatteita puhuu nyt laajempi joukko ihmisiä, että hankkeen alussa oltiin me hankeihmiset, jotka puhuttiin sitä Lapea, mutta nyt siitä puhuu huomattavasti laajempi joukko, että selkeästi me ollaan saatu niin kuin siemeniä itämään ja sitä kautta niin kuin sanomaa leviämään. Että se on varmaan semmoinen ehkä isoin aikaansaannos mun mielestä, koska se on se kaiken perusta, että totta kai sitten kaikenlaista sellaista konkreettista pienempääkin asiaa on saatu aikaan, mutta kuitenkin se perusta on mun mielestä se tärkein, jonka pitää olla vakaalla pohjalla. Joo, eli Pirkanmaalla puhutaan Lapea. Joo, minä voin vaikka tästä jatkaa, että meillä Etelä-Karjalassa on se tilanne on sellainen, että siellä Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri Eksote on toteuttanut tätä sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiota jo vuodesta 2010, eli ollaan tietyissä asioissa, voi sanoa, että edellä. Ja meille sitten aika paljon on painottunut tämä sivistystoimien, kuntien sivistystoimien kanssa tehtävä yhteistyö. Ja ehkä semmoisena konkreettisena esimerkkinä, jonka uskon myös tuovan sitten semmoista hyvää sinne tulevaan, on tämmöinen meillä tässä keväällä käynnistynyt verkostojohtamisen työpajakokonaisuus, jossa kerran kuussa ihan vuoden loppuun asti Eksoten perhepalvelujen johtoja, palvelupäälliköt ja kuntien sivistystoimien johtajat ja tietty semmoinen muutama kymmenen hengen porukka niin kokoonnutaan. Ja tavoitteena on luoda malli sille, miten lasten ja nuorten hyvinvointityötä johdetaan tulevaisuuden maakunnassa, että tällainen malli, kun saadaan aikaiseksi, niin koen, että se on todella iso asia. Joo, hyvä. Joo, kyllä minä kans komppaan edellisiä siinä Lape-puheessa, että olen huomannut monissa yhteisissä palavereissa, että ihmiset puhuu Lapea ja itse saattaa puhua jo lasten ja perheen palveluista, mutta he puhuvat sitten Lapea vielä hyvin vahvasti, mikä on äärimmäisen hieno asia. Sitten jos miettii tähän ihan tätä yksittäisiä, mikä on minun mielestä hirmu tärkeä, mistä on todella iloinen, on tästä ihan menetelmällisesti lapset puheeksi koulutuksesta, mikä on otettu hyvin laajasti sivistyksen ja koulun puolen ja sote-toimijoiden kanssa yhdessä ja sitten ylipäätään koko tämä toimintakulttuurin muutosta. Sitä en osaa sanoa, että minkä verran, kun SiuSote aloitti samaan aikaan kuin Lape-työ, että mikä on mistäkin johtuvaa, mutta täytyy sanoa kuitenkin se, että jos tätä Lapea ei olisi ollut, tätä muutosohjelmaa ei olisi oltu, niin paljon vähempi me olisi kyllä Pohjois-Karjalassa tehty. Joo, Satakunnassa meillä on nämä toimenpiteet, tai muutosohjelma odottaa nimiä Satula, eli Satakunnassa tulevaisuus lapsissa ohjelma. Ja todellakin siellä kyllä voi sanoa, että nyt tämä Satula on tullut hyvin tunnetuksi koko maakunnassa, ja se on saanut kunnissa todella hyvää vastaanotoa, että sillä tavalla on, niin kuin Riku sanoi alussa, että tämä on helppo markkinoida, ja kaikki jotenkin kokee, että tämä on hyvä asia, niin tämä siellä kyllä tämä tietoisuus on vahva. Ja jos sieltä jotakin ajattelet, mitä nyt on ehkä semmoinen, mitä voisi nostaa ja missä kokee, että nyt on päästy hyvään alkuun ja mikä varmaan sitten tulee jatkumaan, niin nämä näyttöön perustuvat menetelmät on otettu hyvin vahvasti käyttöön. Ihan sieltä synnytyssairaalasta lähtien ne kuljetetaan lapsen iän mukana sitten ihan sinne yläkouluun saakka. Ja tämä on semmoinen valtavan iso saavutus mun mielestä. Ja se yhdistää myöskin näitä eri ammattiryhmiä, että onpa siellä sitten kätilö tai terveydenhoitaja äitiysneuvolassa varhaiskasvatuksessa lastentarhanopettaja tai ekaluokan opettaja ja kouluterveydenhoitaja ja niin edelleen, niin kaikki nämä ammattiryhmät tietää ja osaavat käyttää siinä omassa toiminnassa näitä menetelmiä. Eli toisin sanoen tämä ymmärrys sille, että miksi vanhemmuuden tuki on niin tärkeää, niin tämä on nyt jotenkin oivallettu. Ja silloin minusta tuntuu, että on niin kuin tosi paljon saatu aikaiseksi. Toki se on vielä vaiheessa, mutta tämä ehkä yhtenä semmoisena hyvin merkittävänä. Jo tosiaan maakunnat on aika eri tilanteessa sen suhteen, että mitkä on lähtökohdat. Meillä Pohjanmaalla on hyvin niin kuin itsenäiset kunnat hoitanut myös sosiaali- ja terveydenhuollon itsenäisesti. Ei ole tämmöisiä ylimaakunnallisia niin kuin
yhteenliittymä sillä tavalla, ja koen, että ihan tämmöinen niin kuin pieni, mutta silti suuri asia on ollut se, että ollaan saatu tämmöisiä ylimaakunnallisia foorumeita, ja meillä on tosiaan toi kehittämis- tai hankerahoitus haettu vaan tuohon erityis- ja vaativan tason palveluihin, mutta siitä huolimatta ollaan sitten kuitenkin käynnistetty ylimaakunnallisia työryhmiä myöskin koulu- ja varhaiskasvatuskehittämiskokonaisuuteen ja perhekeskuskehittämiseen, ja sen lisäksi myöskin niin kuin ollaan kuntien LAPE-ryhmät saatu aika hyvin niin kuin perustettua, että sen koen niin kuin meillä, jossa on ollut aika pienet resurssit tähän kehittämiseen, niin ihan semmoisena kohtuullisen hyvänä. Ja tosiaan tämä, että ylimaakunnallinen ryhmä ja sitten tämmöinen monialainen niin kuin vuoropuhelu ja integratiivisuus niissä ryhmissä, niin sen koen, että se on semmoinen saavutus, mistä nyt voi olla kohtuullisen tyytyväinen. Mites sen, Riku, sinun maakunta on Österbotten, on kaksikielinen, sittenhän on myös Varsinais-Suomi ja Uusimaa tietysti kaksikielisiä, niin minkälaisena tämä ruotsinkielinen kehittäminen LAPEssa sinulle näyttäytyy, että onko siinä menty eteenpäin? No tietysti pitää lähteä niistä periaatteista, mutta jos me ajatellaan niin kuin muutosta, että muutos on kuitenkin, muutoksessa yksi tärkein elementti on niin kuin se viestintä, eli muutoshan on viestintää, niin siihen nähden tietysti mua aamulla, kun mä tulin tuohon ja oli ne pallerot, jossa luki niitä, oliko se Lulu oli yhdessä mä en edes enää muistaa, niin sitten tietysti tämä översetning, niin kan vara gissat, vad det skulle vara på svenska då. Että se, että kommunikoida sitten näistä lyhenteistä niin kuin, ja kun ei se ei ihan itsellekään, että munkin piti niin kuin arvuutella, että mitä ne on, niin tämä on ehkä semmoinen haaste, ja sitten tietenkin se, että kansalliselle tasolle ehkä semmoinen, että me ollaan sitten niin kuin ihan itse ehkä jotakin käännätetty, mutta ihan tämä niin kuin materiaali ja muu, niin ihan samalla tavalla, jos teille tulee sitten ruotsin kielellä niin kuin 5 PowerPoint-liitettä, niin voitte miettiä pari PDF:ää, niin kyllä se vähän pieni katko saattaa tulla, että kun meillä on kuitenkin enemmistön kieli on ruotsi meidän maakunnassa. Joo, mennään sitten eteenpäin, mutta mulla tuli tuosta mieleen, että voisitte saamenkielisellä puolellakin olla jotakin kehityksiä tehty, että ettekö tiedäkin jotakin siitä, niin sanokaa kohta vaikka. No jos nyt aloittaisitte uudelleen tämä muutosagenttihommat ja muutoksen tekemisen siellä maakunnassa, niin tällä kokemuksella, niin tekisittekö kaikki samalla lailla vai onko joku semmoinen juttu, mikä nyt tulee mieleen, että no tuossa painottaisin eri tavalla tai säätäisin jotenkin hommia vai tuntuuko, että ihan ok? Vaikea kysymys, mutta oikeastaan tekisin ehkä aika paljon samalla tavalla kuin nyt. Eli kyllä se asian niin kuin avaaminen ja siitä keskusteleminen ja yhdessä ajatteleminen ja se yhteisen ymmärryksen löytäminen, niin kyllä se vaan on ehkä ollut sitä arvokkainta. Mm. Ja kuitenkin jos ajattelee, että meidän pitää saada niin isoja asioita ikään kuin paremmalle tasolle tai erilaisiksi, niin kyllä se vaatii sen yhteisen ymmärryksen sinne pohjaksi ja taustalle, semmoisen yhteisen tahtotilan, että sitä varmaan jatkasin. Ehkä sitten olisin varmaankin rohkeampi tai jotenkin aloitteellisempi sitten, voisi sanoa, että muuhunkin suuntaan kuin mitä ehkä sitten kentän toimijoiden suuntaan, niin tätä ehkä tässä tunnustelee, mutta toisin sanoen varmaankin sillä tavalla ihmisten kanssa yhdessä keskustella ja ajatella. Ja sen, ehkä se haasteellisuus on ollut siinä yhteisen ajan löytämisessä, koska täytyy pitää mielessä, että nämä kuntien toimijat, ketkä tätä työtä tekee, niin he ovat ihan normaali päivätyössä olevia suurin osa. Ja he tekevät sitä
käsittämättömällä motivaatiolla sen oman arkityönsä ohessa, että se on joskus hämmästyttävää, että miten he vaan jaksaa. Ja sitten kuitenkin maakunnassa on välimatkat aika pitkiä, että semmoiset palaverit ja kokoukset, missä me päästään yhdessä keskustelemaan, tarkoittaa aina sitten sinne siirtymistä. Ja aina se arkityö täytyy jotenkin pystyä järjestämään niin, että siellä tulee lapset ja asiat hoidettua. Ja tämä on ehkä se semmoinen iso haaste ollut, että en tiedä, voisiko sitä helpottaa. Ja olisiko sitä voinut helpottaa mitenkään? Joo, itsekin koen kysymyksen aika haasteelliseksi, mutta jotenkin ajattelen, että olen ihan tyytyväinen siihen, mitä olen tällä hetkellä nyt tehnyt ja missä olen ollut mukaan. Et en tiedä oikeastaan, mitä tekisin toisin. Mm. Et se, että tietenkin omassa maakunnassa sinuten perustaminen ja LAPE yhteinen aikaminen, niin se oli omalla tavallaan omalainen haaste siinä ja tavallaan mihin ei agenttina tietenkään pysty vaikuttamaan, mutta se, että se tuki, mikä olen saanut sieltä niin kuin esimiestasolta ja johdon tasolta, niin se on ollut todella hyvää. Ja tietysti oma etu oli tietysti se, että olin aika alusta lähtien mukana, että olin siinä hankekirjoittamistyössä sitten, että tiesin vähän jo mihin hyppään, että pystyin sitten jo vähän niin kuin orientoitumaan tulevaan, että ihan tyytyväinen olen kyllä. Niin minä voisin jatkaa tästä, kun en ollut mukana hankekirjoitustyössä, että itse aloitin sillä tavalla, että meillä on useita järjestöjä ja kuntia mukana ja seurakuntia, niin aloitin sillä tavalla, että kiersin meidän osatoteuttajia ja muita mukana olijoita tapaamassa. Ja, että se oli mielestäni ihan hyvä niin kuin aloitus päästä sitten tähän kentälle. Mutta ehkä sanotaan, että hirveä kiire on ollut, kiireen tuntu oli siinä alussa päästä sitten myös siihen konkretiaan, että LAPE-työryhmiä erilaisia perustamaan ja muuta. Että ehkä siinä olisin nyt hieman maltillisempi, jos nyt olisi viime kevät, niin niiden perustamisen suhteen. Mä koen kyllä Pirkanmaan osalta, että meillä on ihan hyvä hankesuunnitelma tehty. Meillä NHG oli apuna siinä hankesuunnitelman tekemisessä ja siinä on ihan hyvin, oli jo siinä vaiheessa sitten määritelty, että minkälaisia kehittämistyöryhmiä perustetaan ja niin poispäin. Ja ne on osoittautunut kyllä ihan hyväksi se kehittämisen rakenne, mikä siinä suunnitelmassa oli pohdittu. Se, mikä itse on pohdituttanut tässä matkan varrella, on se, että meillä on siis semmoinen hankeorganisaatio, että me kaikki ollaan eri organisaatioissa töissä ja meillä on osa on puolikkaita ja osa on kokopäiväisiä ja meillä ei ole yhteisiä työtiloja ja niin poispäin, mikä on varmaan niin kuin näin. Ei virallisen, en ole heidän virallinen esimiehensä, mutta kuitenkin yritän johtaa heidän työtään, niin se on ehkä sellainen, mikä tässä on mietityttänyt, mutta mulla on sellainen tuntuma, että mitä enemmän tässä mennään loppua kohden, niin siitä paremmalta se ratkaisu tuntuu, että näin on tehty, että mulla on oltu vähän niin kuin sote-pienoiskoossa. Että ei mullakaan mitään sellaista erityistä, tietysti monia pieniä asioita voisi jälkikäteen tehdä toisin, mutta pääosin on tyytyväinen kyllä. Riku sanoi niin, joo. Joo, ehkä samoilla mietteillä tuosta viestinnästä jotaisin sanoakin jotain. Ja ehkä sitten semmoinen, että tietenkin miten saada niinku eri toimijat sitoutuneeksi. Eli se, että kun tämä on hirveän laaja tämä kehittämiskokonaisuus, niin sitten tietenkin semmoinen palottelu ja että syntyy toimijoille kokemus, että tämä vie sitä omaa myöskin sitä arjen työtä eteenpäin, kun tehdään, mallinnetaan jotain yhdessä. Ja ehkä semmoista muutosstrategiaa, että sitä kyllä mietittiin siinä alussa, että ne eri kehittämishankkeissa paikalliset pilotit ja paikalliset niin kuin hyvät toimintamallit, että miten ne saataisiin sitten tai niin kuin maakunnalliseksi hyviksi käytännöksi toimintamalliksi ja sitten sitä kautta myöskin ihan sinne strategiselle tasolle, että ehkä sitä olisi vielä voinut niin kuin jäntevöittää sitä prosessia, että tämä olisi sitten ollut tavallaan semmoinen muutosohjelma heti alusta asti, mutta että olosuhteisiin nähden täytyy olla ihan tyytyväinen. Niin. No, miten sitten, että jos ajatellaan tätä LAPEn juurtumisastetta teidän maakunnassa, että jos pantaisiin, että 1-10, että niin kuin lapset aina sanoo, että sano MP 5/10 tai 11/10, niin mikäs teillä olisi nyt MP siitä, että miten se LAPE juurtumisaste on teidän maakunnassa ja mikä olisi sitten semmoinen tekijä, mikä on eniten sitä niin kuin tukenut sitä juurtumista
ja sitten toisaalta onko joku sellainen tekijä, mikä sitä on erityisesti niin kuin hidastanut tai vaikeuttanut? Joo. Jos mä aloitan, niin kyllä mä ajattelen, että kauhean vaikea on sanoa numeroasteikolla, mutta ei se hirveän iso se numero kyllä vielä ole. Sanoisin, että olisikohan se siellä nelosen kieppeissä, ja mä ajattelen, että se johtuu siitä, että meillä on hirvittävän iso maakunta. Niin kuin Rikukin tuossa sanoi, niin me ollaan lähdetty semmoisesta samanlaisesta tilanteesta liikkeelle, että meillä on hyvin itsenäisiä kuntia, ja tosiaan iso saavutus jo se, että ollaan saatu koottua saman pöydän ääreen heidät. Ja 23 kuntaa, ja niin suuri joukko lasten ja perheiden parissa työskenteleviä, että jos ajattelee, että meillä on nyt joku alle 1000 ihmistä niin kuin mukana Lapessa tässä kehittämistyössä, niin vielä on se valtaisa joukko, joka ei intensiivisesti mukana ole. Että kyllä mä ajattelen, että ei se juurtumisen aste vielä kovin korkea voikaan olla. Mä ajattelin, että meillä isoin tuki sille juurtumiselle varmaan tulee niin kuin tuosta yhteydestä sote-valmisteluun, että se meillä toimii hirvittävän hyvin, koska meidän muutosagentti Titta Pelttari, jonka siis tänään tässä piti olla, mutta on toisaalla nyt yhtä aikaa puhumassa, niin Titta käytännössä tekee meillä lasten ja perheiden palveluiden osalta sitä sote-valmistelua, ja se on meillä kyllä semmoinen valtava tuki, että me saadaan tavallaan sitä LAPE-sisältöä jatkuvalla syötöllä sinne sote-valmisteluun. Ja isoin haaste selkeästi kyllä meillä on tämä kuntien ja toimijoiden iso määrä, että sen suhteen ollaan kyllä joudutaan ponnistelemaan. Joo, no niin kyllä laitan vähän isomman numeron nyt rohkeasti. Ehkä sanoisin 7-8 tässä vaiheessa, että jotenkin me itse näen, että meillä on kuitenkin sillä ainakin Siun Soten puolessa, mutta kuntien puolessa, niin on ollut mun mielestä johdon tuki nyt hyvää. Ja se, että mitä ollaan saatu aikaan, niin ajattelin, että tuo perhekeskustoiminnan kehittäminen ja kohtamispaikkojen kehittäminen on kyllä sellainen, että mitä lähdetään viemään vahvasti eteenpäin. Ja sitten erityisen iloinen on tuosta lapset puheeksi koulutuksesta. Ja sitten ehkä Siun Soten puolelta voi sanoa sen, että meillä on kuntien kanssa tehty yhteistyötä jo aikaisemmin. Hyvää yhteistyötä jo vuosien saatu ihan sähköisten palveluiden ynnä muiden tiimoilta, niin se on myös ollut sellainen, mikä on varmasti tukenut tätä muutoksen työtä. No hidastanut, minä mietin tuossa siinä ihan hankkeen alussa, niin varmaan ehkä hidastavia tekijöitä oli ehkä viestinnässä. Eli siinä olisi varmaan pitänyt sitä panostusta olla enempi. Ja nyt voin sanoa, että tällä hetkellä meillä on sitten ihan uutiskirjat ynnä muut toiminnassa, että se viestintä on parantunut kyllä paljon parempi. Mutta se on äärimmäisen tärkeä, jotta kentällä olevat työntekijät tietää, mitä siellä Lapessa tehdään ja että sitä tehdään yhdessä heidän kanssaan. Että viestintä on äärimmäisen tärkeä. No nuo ainakin nyt oli. Joo, aloitetaanko numeroista? Eli mä tuossa Satula-hankkeen toimijoita on täällä mulla kavereina, ja muutama sana kerittiin tuossa vaihtaa, että mikähän se olisi tässä asteikolla. Päädyttiin siihen 6-7 tuntumaan. Se, mikä siellä on hyvää, niin kuin tässä aikaisemmin kerroin, niin tämä kenttä on meidän tukena ja hyvin aktiivinen ja motivoitunut ja kokee suurta tarvetta tälle muutokselle. Ja se, mikä siellä sitten on ollut haastavaa, niin me emme oikein päässeet siihen vuoropuheluun, mitä esimerkiksi te täällä toitte esille, niin hyvin tämän sote-makuvalmistelukokonaisuuden kanssa. Eli jotenkin tuntuu, että heillä on niin kuin liian isoja tai liian paljon asioita, mitä he miettivät, että ikään kuin meidän mukaantulo siihen ei vaan ole onnistunut niin hyvin kuin olisi voinut. Mutta tässä tietenkin sitten koko ajan edistytään. Ja mitä tulee näihin uutiskirjeisiin, niin tässä Satulassa meillä on nyt jo 7 uutiskirjettä aika laajalla levikillä lähtenyt, ja sillä pidetään ikään kuin kenttää niin kuin ajan tasalla, ja he osaa jopa odottaakin tätä uutiskirjettä, että haasteita on, mutta emme luovuta. Joo, ja Pohjanmaan osalta oikeastaan voisi sanoa sen, että tämä myönteinen suhtautuminen kaikilla tasoilla, niin se on ollut semmoinen, mitä on kokenut, että kenelläkään ei tätä asiaa vastaan itsessään ole mitään. Mutta ehkä haasteena sitten se, että kun tavallaan
hankerahoitus on vain yhdelle kehittämiskokonaisuudelle, niin se on kokenut itse ehkä semmoista pientä riittämättömyyden tunnetta sitten viedä kuitenkin näitä muitakin eteenpäin, koska koen, että ne kaikki liittyvät toisiin. Jos mä ajatellaan tämmöistä integratiivista toimintaa, niin kaikkihan liittyvät toisiin. Mutta sitten toisaalta on iloinnut siitä, että on saanut olla meidän välikäshallinnon sote-ryhmässä ja tavallaan sitten, että ne vaikuttamiset paikat viedä LAPE-periaatteita niihin rakenteisiin, niin ne on olemassa ja toivottavasti aika riittää, että saadaan ne sitten ihan kunnolla niin kuin paperillekin. Mikä sinun se numero? Numero? No mä kyllä mä olisin sanonut 6 ehkä, 6-7. Mennään tässä yhteistyöalueen hengessä, niin... Joo, Moona. Joo, Minti, onko meillä Karjalassa jotenkin positiivinen luonne vai mikä, mutta kyllä ihan samoilla linjoilla kuin on Anne, että kyllä se varmaan sinne 7-8 kallistuu. Toki siellä on samat taustatekijät, eli nämä tietyt olemassa olevat rakenteet, että se on semmoinen. Sitten jos ajatellaan, että mitkä on semmoisia niinku positiivisia asioita tai semmoisia, mitkä on niinku tukeneet tätä muutosta, niin oikeastaan vähän samoja asioita tässä kuin Annella, eli tämä niinku hyvin vahva sellainen niinku jotenkin ylimmän johdon tuki, että on kokenut että sekä kunnista että Exotelta ja näin poispäin, että on ollut vahva halu viedä tätä asiaa eteenpäin. Ja sitten semmoinen tärkeä asia, että näissä meidän tämmöisissä alatyöryhmissä, joissa on työntekijöitä Exotelta, kunnista, järjestöistä, seurakunnista, niin koen, että siellä on niin kuin lähdetty tekemään semmoista ruohonjuuritason muutosta, jota en usko, että voi enää oikein millään pysäyttää, että kun siellä ollaan tultu niin tutuiksi ja monenlaisia hyviä malleja lähdetty viemään eteenpäin, niin se tuntuu, että se on semmoinen. Ehkä sitten semmoisena pullonkaulana, niin on varmaan se semmoinen, mitä ilmenee aina välillä sellainen omassa organisaatiossa pysytteleminen vahvasti, eli se semmoinen jonkinlainen, että ei ehkä sitten kaikki vielä osaa huomata niitä hyötyjä, mitä siitä semmoisesta monitoimijaisuudesta tulee tai semmoisesta avoimuudesta, että nämä on ehkä niitä asioita sitten. Joo, no tästä jos lasketaan nyt teidän pisteistä keskiarvo, niin 6,5 tuli tähän, että ihan hyvä. Paremmalla puolella, jos ajattelee 1-50, niin hyvä. Otetaan tähän väliin, voitte vähän hengähtää, että voisiko sitä, jos ajatellaan sitä saamenkielisen vähemmistön tai alkuperäiskansan näkökulmaa, niin voisiko teistä siitä joku, minä tiedän, että siitä jotakin osaisitte sanoa, että miten se LAPE-asia, mikä se olisi pohjoissaamiksi, tai osaatteko te sanoa sitä? Mikä teillä on tuntuma siihen, että näkyykö LAPE siellä saamelaisalueella? Osaako Hannele sanoa? No, sanokaa molemmat. No mitä minä osaisin sanoa? Itsehän toimin siis saamenkielisten perhepalvelujen kehittäjänä ja aika paljonhan tehdään kuntien kanssa työtä, mutta tietynlainen voiko sanoa, ehkä pieni muutosvastarinta voi olla siellä. En tiedä, onko kaikissa muissakin kunnissa sama haaste, mutta kuitenkin se ehkä voi hidastaa työtä. Ja toisaalta sitten, jos miettii saamenkielisiä palveluita, että nehän ehkä typistyy siihen, että työntekijöitä ei välttämättä ole. Että sitten on vähän hankalaa nyhdä tyhjästi, jos ei ole ihmisiä, ketkä tekisivät sitä työtä. Mutta sitten pitää olla vähän luova ja pohtia, että miten niitä voisi kehittää muuten. Haluaako meidän Lapin LAPE-tiimistä sanoa muut jotain? Mä haluan sanoa noista pitkistä välimatkoista, että niin, no, meillä on vain se 21 kuntaa Lapin LAPEssa, mutta sitten tosiaankin, että kun porukoita kutsuu LAPEn tapaamiseen, niin saattaa tarkoittaa sitä, että jollakin on niin kuin yli 500 kilometriä matkaa sitten esimerkiksi Rovaniemelle, että siinä menee parikin päivää, että vaatii aikamoista omistautumista asialle. No kyllä. Ymmärtää, että etäyhteyksillä on ihan konkreettinen merkitys. Hyvä, kiitos. Mennään sitten tuohon näihin jatkotoimiin, että miten te ajattelette, minkälaiset semmoiset kansalliset toimenpiteet olisi semmoisia tärkeitä, että ne auttaisi sitä juurtumista ja toisi tätä LAPEn jatkuvuutta ja varmistaisi sitä, mitä te odottaisitte
kansallisilta toimenpiteiltä? No jos... Jospas sitten pistän ihan kovat vaatimukset ja odotukset. Ensinnäkin sitä, että nämä lait hyväksyttäisiin eduskunnassa. Eli jotenkin tulee ajatus siitä, että jokainen edustaja voisi kysyä itseltään, tai että tietääkö ja tunteeko, mitä tässä LAPessa haluamme saada eteenpäin ja maaliin. Että mä luulen, että jokainen varmaan näitä asioita haluaa edistää, että siinä mielessä... Että tässä on niin paljon arvokkaita asioita, että nyt tämä pitäisi vaan päästä jatkamaan tätä työtä. Eli sitä tässä ainakin itse ajattelen. Ja ennen muuta semmoista vastuullista päätöksentekoa. Eli tietenkin tämmöistä kansallista linjausta sitten, että tämä lapsistrategia, mistä tässä päivällä on puhuttu, niin on ihan välttämätön ja ehdoton, että se linjaa sitä tahtotilaa ja hahmottaa niitä tavoitteita sitten kansallisesti ja ne antaa hyvän kehyksen sitten maakunnalliselle työlle. Joo, itse olen miettinyt paljon tätä niin kuin monituottaja- ja monijärjestäjämallia, että mikä nyt ehkä näyttäisi olevan tulollaan, mutta että toki me ollaan vielä niin kuin epävarmuuden maailmassa, että kun lait ei ole voimassa, ja siinä mielessä sitten kun lähdetään rakentamaan näitä palvelukokonaisuuksia, niin tietysti sitten se, että mikä on se todellisuus, mihin niitä rakennetaan, ja sitten toisaalta taas, että tämä palvelukokonaisuuksien niin kuin rakentaminen maakunnan ja kunnan yhteistyössä, että siinä varmaan semmoista yhteistä näkemystä myöskin toimisi ja toivoisi. Ja sitten tietenkin tämä, että perhekeskus ja OT-keskus ja nämä, niin ihan tämä niin kuin lainsäädännön pohja myöskin niille, niin se olisi varmaan semmoinen hyvä, joka veisi sitä kehittämistä eteenpäin. Ja sitten tästä yksi lapsiyhteinen suunnitelma, siitähän on jo puhuttu, että sekin voisi olla semmoinen tämä sähköinen mahdollinen alusta ja monialaisen palvelutarpeen arvioinnin ja tämän niin kuin jatkaminen. Ja sitten itse mietin tässä, kun oli jossakin kohtaa puhetta tässä niin kuin näyttöön perustuvista menetelmistä, näistä kasvun tuen, ja jotka on niin kuin asiakastyön menetelmiä, niin itselle heräsi tämmöinen miete, että voisiko ajatella, niin kuin, että nyt kun eri maakunnissa on eri painopisteillä, niin kuka voisi arvioida tätä LAPE-muutosohjelman niin kuin onnistumista maakunnittain, että nyt kun me ajatellaan, että meillä on tämä maakunta X, ja täällä on ihan tosi hienosti tämmöinen, mikä se Exoten auto vaikka oli, tahoauto, niin tämä olisi se juttu nyt, että miten me saataisiin tämä niin kuin joka maakuntaan. Että olisiko tämmöistä niin kuin näyttöön perustuvaa arviointia siitä, mitä muutosohjelman aikana on kehitetty eri maakunnissa. Koska jotenkin mä oon niin kuin siihen havahtunut tässä, että meidän maakuntaan, meillä on 180 000 asukasta. Se on vähemmän kuin Turun kaupungissa on asukkaita. Sitten me mennään sinne seuraavaan Pohjanmaahan, niin siellä on 190 000. Ja sitten mennään sinne kolmanteen Pohjanmaahan, niin siellä on 70 000 asukasta. Että tavallaan se, että nyt kuitenkin, niin kuin, jos me ihan niin kuin oikeasti ajatellaan, niin myöskin nämä maakunnat on aika pieniä. Ja sitten se, että ehkä tämmöisen niin kuin aika suppealla kehittämisrahoituksella toimineen maakunnan näkökulmasta, niin sitten tämmöinen niin kuin yhteinen arviointi, että nyt tämä, niin meidän kannattaisi tästä koko LAPE-muutosohjelmasta nostaa niin kuin kaikille esimerkiksi, että tämä on niin kuin way to go, niin jotain tämmöistä ehkä voisi ajatella. En tiedä, en osaa sanoa, että kuka sen tekisi ja miten, mutta mietin tämän. Joo, hyvä ajatus. Janan tuossa tulee mieleen vaikka se lupa auttaa nappi, jos vähän samantyyppinen innovaatio kuin tämä auto, niin kehitellään tätä. Joo. Täytyy sanoa, että tämä kansallinen tuki on ollut kyllä ihan huikeeta. Että en silloin arvannut, kun tähän hyppäsi, että näin paljon tälle maakunnat saapi tukea. Että se on ollut ihan kiitos siitä. Ja erityisesti kun OKM tuli sitten mukaan ja STM kanssa tekemään tätä yhteistyötä, niin tämä on vahvistunut entisestään. No ihan sama on kuin edelliset, että nämä linjaukset on hirvittävän tärkeitä, että tavallaan se, että niin kun on isoja linjauksia, joista sitten on helpompi meidän maakunnassa ottaa koppia. Ja sitten se, mitä me on muissakin tilaisuudissa sanonut, esimerkiksi tuossa törmättämistapahtumassa tuossa taanoin, niin puhuin siitä toimintakulttuurin muutoksesta. Eli silloin, jos nyt jotakin voisi tehdä toisin niin tai jotakin miettiä, niin olisi varmaan kannattanut alussa, että se toimintakulttuurin muutos ihan pakollisena joka maakuntaan.
Eli pidän sitä tosi tärkeänä semmoisena kulttuurimuutoksena, jota kannattaisi lähteä viemään. Että se on se vahva ja sitä toivon sitten tulevaisuudessakin. Eli meillä Pohjois-Karjalassa se ei ole sille meidän Lape-hankesuunnitelmassa, mutta kuten Rikukin tuossa mainitti, niin nälkä kasvaa syödessä, että meillä vaan leviää tämä homma, että siellä on toimintakulttuurin muutos nyt ja monia muitakin juttuja hyvin vahvasti nyt viety eteenpäin. Joo, kyllä mä oon kokenut, että tosi tärkeää on ollut se, ne kansalliset työpajat tai tilaisuudet, joissa esimerkiksi perhekeskustoimintamallia tai OT-keskusta tai lastensuojelun systeemistä tiimimallia tai lapsivaikutusten arviointia on viety eteenpäin, että ne on sellaisia, mitä mun mielestä ei kannatakaan niin kuin jokaisen maakunnan vain yksin puuhastella, vaan ehdottomasti hakea siihen laajempaa pohjaa, että se on varmaan ehkä se keskeisin kansallisen tason asia, mihin on erittäin tyytyväinen. Juurtumisen kannalta mä näen, että se yhdyspintaraportti kokonaisuudessaan ja sen sisältämät ehdotukset, se, totta kai siitä lapsistrategiasta kannattaa lähteä liikkeelle, mutta siellä oli monia muitakin hyviä esityksiä. Tietysti tulevaisuudelta toivoisi sitä, että sekä kansallisella tasolla vois vaikkapa sitten sen Lape 2.0 kautta jatkua tämä työ, tai on se sitten mitä kautta tahansa, mutta joka tapauksessa toivon, että sekä kansallisella tasolla että maakuntatasolla sitten työtä voitaisiin jatkaa. Paljon ei jäänyt enää oikein sanottavaa, että ne asiat, mitä oli mielessä, niin siinähän ne melkein oli. Mutta tietysti se on se fakta, että ei se ihan itsekseen se Lape siellä pyöri, että kyllä se resurssia vaatisi vielä jatkossakin, ihan henkilöresurssia, että verkostot kokoontuu ja sisällöt etenee ja näin poispäin, että semmoinen asia. Joo. Mites muut? Täällä on muitakin muutosagenttia ja hankepäälliköitä ja asioissa perillä olevia ja innostuneita, niin haluatteko tähän ehdottaa jotakin toimia, että mitä tarvittaisiin tähän juurruttamiseen tai jatkuvuuteen ja muuhun, että onko mielessä semmoisia, mitä ei tässä vielä tullut esille, mitä haluaisitte korostaa? Tuolla on, joo. Arja voi viedä tuon. Kuka se oli? Siinä, joo. Ihan lyhyt kysymys kaikille sivistystoimesta, että tässä aika vähän nousi esiin tämä yhteistyö sivistystoimen kanssa ja siitä, että mitä sitten tapahtuu, kun sote lähtee maakuntaan. Joo, no siitähän Hanna taisi puhua sitä yhdyspinta-asiasta, niin sä varmaan ajoit tuotakin asiaa takaa, niin sähän voisit vähän sitä syventää vielä, että miten ajattelit, että se auttaa tähän? Joo, ihan oleellinen kysymys on se, että millä tavalla saadaan se sote-palveluiden ja sivistyspalveluiden yhteistyö jatkossakin rakentuu ja kyllä me edelleenkin aika ensiaskelia otetaan siitä sen suhteen Pirkanmaalla, että tehdään työtä sivistysjohtajien kanssa, jotta löydettäisiin ne yhteiset tavoitteet. Ja mun mielestä keskeistä on se, että kun valtakunnallisella tasolla esimerkiksi tehdään lapsistrategiaa, niin keskeistä on se, että viedään se myös maakuntatasolle ja että myös maakuntatasolle saadaan strategia, jonka sekä sivistys puoli että sote-puoli allekirjoittaa. Ja ajattelen, että keskeisiä asioita sieltä yhdyspintaraportista oli myöskin sitten nämä tällaiset mun mielestä hyvät linjaukset sen suhteen, että kuinka myös jatkossa sitä sivistyksen ja soten yhteydenpitoa jatketaan sekä valtakunnallisella tasolla että maakunnallisella tasolla. Joo, kyllä. Ja varmasti sitten mä katsoin, oliko se Petri Oinonen täällä, vai osasitko sä Hanna sanoa, että jos ajatellaan tätä sivistystoimen soteen yhteistyötä, niin esimerkiksi tila-asiathan on hyvin keskeisiä. Että tuli nyt mieleen, että Keski-Suomessa on
perhekeskuksista aika monet siellä koulujen tiloissa, että oletteko te miettinyt sitä, että varmaan siinä täytyy tehdä jotkut vuokrasopimukset sitten kuntien kanssa, että vuokrataan kunnilta tiloja ja ihan semmoista konkreettista. Joo, eli Hämäläisen Hanna, Keski-Suomen muutosagentti, niin varmaan Keski-Suomi just perhekeskuksia on lähtenyt tekemään kuntalähtöisesti, eli meillä on paljon erilaisia rakenteita, on verkostomaisia, mutta on sitten sivistystoimen tavallaan alaisuuteen, eli pieniin kuntiin varsinkin, niin koulujen yhteyteen rakentumassa näitä perhekeskuksen toimipisteitä, ja ajattelen, että se työ on vielä Keski-Suomessa alussa, että hyvin keskeinen asia se tilakysymys on, ja kuinka sitten sote-palvelut tulee käytännössä jalkautumaan, ja mitä se tarkoittaa, mutta erittäin tärkeä, mutta ei sitä vielä Keski-Suomessa ole pidemmälle ehitty miettiä. Joo. Ja jos saan lisätä vielä tuohon, kun kysyit Maria-Kaisalta juurruttamisasiaa, niin ajattelen tämä sivistystoimen puheenvuoro, niin tuossa mielessä pyörikin, että kyllähän se sitten strategiatasolta sen jälkeen on hirveän keskeistä, että saadaan se myös niinku juurtumaan sinne käytännön työntekijöiden kentälle. Eli sitä, jos me halutaan ennaltaehkäisyä ja varhaista puuttumista, niin se tarvii silloin sitä sellaista niin varhaiskasvatuksen kuin koulun työntekijöiden osaamisen lisäämistä ja rohkeutta ottaa puheeksi ja tämän kaltaisia asioita. Jos me halutaan aikaisemmin ja varhaisemmin tarjota tukea ja puuttua, niin näen se erittäin tärkeänä. Joo, kyllä. Ole hyvä. Joo, toi oli tosi hyvä kysymys. Ja oikeastaan itse on vähän tuossa aamupäivällä ajattelinkin sitä, kun tuossa jossakin kalvoilla oli tämä, että sote-maakunta ja sivistyskunta, että tehdäänkö siinä niin kuin suottakin semmoista jakoa sitten sen niin kuin sivistyskunnan ja sote-maakunnan väliin, jos me ajatellaan sitä integraatiota, että eikö se tarkoita sitä, että tavallaan se yhdyspinta pitäisi niin kuin pystyä myöskin ylittämään. Ja jotenkin omassa roolissa on nähnyt sen, että maakunnassa puhutaan sote-palveluiden osalta saavutettavuudesta ja saatavuudesta ja tämän tyyppisistä asioista, niin on nähnyt ainakin tämmöisen meidän maakunnan, jossa sivistyspalvelut on ollut kunnallisia jo pienissä kunnissa järjestettyä, niin on nähnyt sen myöskin kuntien välisen yhteistyön tarpeen siellä sivistyssektorin sisällä. Jos me ajatellaan vaikka koulun kerhotoimintaa tai oppilashuoltoa tai kiusaamisen vastaisia käytäntöjä ja kaikkia muita, niin myöskin se, että kansalainen on ennen kaikkea kuntalainen, mutta että sote on maakunnallista, mutta sitten se identiteetti on kuitenkin kuntaidentiteetti ja sitten tavallaan se yhteistyö kuntien välillä, että ne, myöskin ne kunnan palvelut on samantasoisia, niin sen ehkä näkee. Ja sitten tuolta Lapin muutosagentti Harri tuossa meidän tapaamisessa viimeksi, niin siltä jäi mieleen semmoinen näkökulma, että myöskin näissä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kertoimissa, jotka sitten tulee olemaan rahoituksessa myöskin mukana kunnalle ja maakunnalle, se prosentin pikkusen eri indikaattoreilla, niin onko ne indikaattorit semmoisia, mitkä tavallaan palkitsee siitä hyvästä yhdyspintatyöstä kunnan ja maakunnan välillä? Ja voisiko niitä vielä rakentaa niin kuin enemmän siihen, että niitä kuntia suhteessa maakuntiin sitten siitä myöskin palkittaisi? Kyllä. Kyllä. Ja tuossa mietin, että oliko täällä Pohjois-Pohjanmaalta ketään paikalla? Oliko se Tuomo siellä? On se siellä. Niin tuli mieleen tästä sivistystoimia ja soten yhdyspinta-asioista, että eikö se tavallaan se lapset puheeksi menetelmä ja neuvonpito, sehän on semmoinen toimintakulttuurinen yhteen liimaaja, vai onko se sillä tavalla toiminut siellä Pohjois-Pohjanmaalla? Tästä tai joku muukin mainitsi näistä näyttöön perustuvista menetelmistä, että ne niin kuin tuo semmoista yhteistä näkemystä eri ammattialojen ihmisille. Joo, ole hyvä. Joo, kiitos. Hirveän hyvä kysymys. Yritin tuossa Annen vieressä olla piilossa, ettei vaan kukaan huomaa kysyä mitään. Siellä agentit on edessä, tuossa juttelinkin vähän aikaisemmin. Ennen tätä paneelikeskustelua esimerkiksi Moonan kanssa, joka hirveästi jännitti. Huomaatteko te kaikki, että Moonaa jännittää aivan kauheasti olla tuolla edessä. Jos ei joku huomannut, niin katsokaa nyt tiiviisti, niin varmaan huomaatte. No niin, mitä tulee tähän Maria-Kaisen kysymykseen, niin jos ihan lyhyesti yritän vastata, niin juurikin näin lapset puheeksi on yksi sellainen menetelmä ja oikeastaan sellainen ajattelutapa, missä juuri tämä sivistyksen ja soten yhteinen työ niin kuin näkyy konkreettisimmillaan. On niitä toki muitakin ja monella muulla tavalla se pitää myöskin näkyä, mutta siinä on yksi hyvä esimerkki siitä, että kun meillä on yhteinen työkalu,
ja myöskin sen ympärille rakentuu se toimintakulttuuri, niin se tukee sitä yhdessä tekemistä. Ja en halua ajatella, että lapset puheeksi esimerkiksi on vain joku kuponki, jota täytetään ja käytetään keskustelun pohjana, vaan se on erityisesti yhdessä tekemisen malli, yhdessä niin kuin näkemisen malli ja myöskin, että sen toteuttaa sitä yhteistä lasta ja niin kuin yhden lapsen näkemistä. Mutta se, että on tärkeää, että me tätä hyvinvointityötä tehdään ja nähdään, että sitä pitää tehdä joka paikassa. Sitä pitää tehdä siellä sivistyksen toimialalla, sitä pitää tehdä tietenkin siellä soteessa ja niin edelleen. Hyvinvointi ei ole kenenkään omistamaa. Se on yhteistä työtä ja siinä on paljon meillä kaikilla rooleja. Siinä on roolinsa sivistystoimella, peruskunnilla, sote-toimijoilla ja niin edelleen. Ja on tärkeää miettiä, että mikä rooli kenelläkin siinä on. Ja mikä rooli myöskin jokaisella ihmisellä on vaikkapa jonkun lapsen ja nuoren elämässä. Ja sitä kautta mun mielestä niin kuin rakentuu se hyvinvointityö ja yhdessä tekemisen kulttuuri. Kyllä. Oliko siellä... Oli. Joo, olepa hyvä. Mä olisin kommentoinut vielä siihen johtamiseen ja Exoten ajatus siitä, että sivistyspuolen ja sote-puolen toimijat yhteiseen keskusteluun ja myös ehkä johtamiskeskusteluun samalla siitä, mihin sä viittasit. Lapset puheeksi, osallisuus, dialogiset menetelmät. Pystyisikö me jollakin tavalla tämä johtaminen puheeksi tai johtaja puheeksi ja työntekijät, niin niitä arvoja ja lähestymistapoja ja joku semmoinen, jos se nyt lomaketta, niin tapa kuitenkin siirtyy niin kuin siihen monia ääniseen johtamiskeskusteluun. Ja vielä peräänkuulutan sitä, että mitä tämä systeeminen organisaatio ja systeeminen johtaminen siinä tulisi olla tulevaisuudessa. Joo, sitten oli Suvi Helanen oli tuolla ja oliko sitten Marja-Leena? Joo. Kiitoksia. En malttanut olla pyytämättä puheenvuoroa, kun tästä juurruttamisesta kysyit. Me liittyy oikeastaan myöskin siihen, sanon sen vielä nyt ääneen täällä läsnä olevalle joukolle. Me lähestyimme siis yhdessä projektipäälliköt ja muutosagentit ministeriä perjantaina ja ministeri Saarikkoa avoimella kirjeellä ja nimenomaan tähän juurruttamiseen liittyen ja kannoimme huolta tuosta 19 vuoden tilanteesta. Ja me kannamme huolta siitä, minkä tyyppinen se jatko on, nimenomaan sen vuoksi, että meillä on nyt ne terveiset sieltä kuntakentältä, niiltä toimijoilta, joihin me ollaan sitä muutoksen siementä kylvetty, jos näin voi sanoa. Eli siellä on heräämiset tapahtunut, siellä on niin kuin ihana tekemisen pöhinä lähtenyt liikkeelle ja he toivoo sitä rinnalla kulkijaa ja se on niin kuin pelko, että se hukkaantuu tämä hyvä, mikä siellä on lähtenyt liikkeelle, kun nyt samanaikaisesti tehdään niin paljon uusia strategioita sinne maakunnan puolelle ja myöskin siihen tulevaisuuden kunnan puolelle. Ja se on tietysti tärkeä viesti ja hyvin se on myöskin ministeri vastaanottanut, että toivottavasti vielä perästä kuullaan. Se oikeastaan kulminoituu just siihen yhteiseen yksi lapsi yhteinen suunnitelma tai siihen, minkä Tuomo tuossa nostitään, että hyvinvointityötäkin pitää tehdä kaikkialla. Niin yhdessä tehden, niin siis siihen samaan maaliin voidaan hyvinkin päästä ja silloin 2025 meillä on mitattavissa paljon. Joo, hyvä. Sitten oli Marja-Leena peräällä ja sanot tuohon väliin, että tämän sivistysjohtamisen asiaan, että joitakin kuntiahan on, joissa on muutettu se sivistysjohtajan nimike hyvinvointijohtajaksi. En tiedä, onko täällä nyt olevista kunnista yhtään, mutta että on niin kuin sillä nähty se laajempi rooli, koska se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävähän näissä uusissa laeissa on ensisijaisesti kunnalla. Ja jos ajatellaan, että no kellä se siellä kunnalla sitten on varsinaisesti, niin kyllä se nyt varmaan niin kuin ensisijaisesti siellä sivistystoimen johdossa on. Että oliko Moona teidän siellä? Joo, no niin. Mutta tätä keskustelua siellä kuntakentällä kyllä käydään ja sivistystoimen kentällä. Marja-Leena. Joo, Marja-Leena Perälä. Ja
mä kannan samaa huolta tuosta, että miten tämä juurruttaminen, kun on tehty niin valtavasti siellä työtä ja kuulen, että on hyviä käytäntöjä tulossa ja toivotaan, että ne juurtuisi sinne käytäntöön. No tuon yhden näkökulman tästä tutkimuksen näkökulmasta siinä, että se vaihe, kun sitten nämä muutosagentit, jotka on ilmeisesti hyvin loistavia siellä kentällä, niin jostain syystä joutuvat siirtymään syrjään, niin siinä vaiheessa se muutos on hyvin kriittisessä vaiheessa. Ja pointti on siinä, että miten hyvin tällä hetkellä teidän ne johtajat, jotka vastaavat sitä lasten, nuorten ja perheiden palvelusta ja nimenomaan sitä kehittämistyöstä, ovat sisällä tässä teidän kehittämisessään. Mä kuulen, että he tukevat kyllä joo ja antavat teille niin kuin hyvää niin kuin tukea, mutta ovatko he sisällä ja pystyvätkö he viemään sitä kehittämistyöstä eteenpäin sinne? Et toivotaan se, että se LAPE 2.0 tulee, mutta jos ei ja ei ole sitten muutosjohtajia tai joutuu siirtymään siihen omiin tehtäviinsä, niin millä tavalla tämä muutos sitten jatkuu? Ja tästä on ikäviä tutkimustuloksia siitä, että käytetään paljon voimavaroja, mutta sitten ne ei hyödytä pitkällä aikavälillä sitten käytäntöä. Ja varsinkaan ne hyvät käytännöt ei siirry sitten siitä yksiköstä toiseen yksikköön ja puhumattakaan sitten kenties maakunnasta toiseen. Ja nämä on niitä asioita, joka voisi olla sitä lisäarvoa tuottavaa niin kuin pitkällä aikavälillä. Joo. Me voitaisikin mennä samalla, kun pohditte tuota Marja-Leenan kysymystä, niin vai sulla oli jotakin muuta? Joo, no sanois no, ensin. Joo, oikeastaan tähän liittyen, että tosiaan huomioiden tämän meidän taustan siellä, niin voisin ottaa tämmöisen esimerkin, että meillä esimerkiksi tämä perhekeskusajattelu niin kulkee osana, otan nyt tämmöisen esimerkin, että Lappeenrannan kaupungin tulevia kouluhankkeita, eli tällaisia, jotka ovat vasta suunnitelmissa tai tuloillaan, niin niissä on niinku huomioitu nyt tässä vaiheessa tämmöinen perhekeskusajattelu, että näen tämän esimerkiksi tämmöisenä jatkumona. Ja meillä Eksoten alueella on jo sellaiset tietyt toimivat käytännöt, esimerkiksi varhaiskasvatusjohtajien säännölliset tapaamiset tai ohjausryhmäksiköhän sitä kutsutaan ja opiskeluhuollon osalta sama tilanne, että pari kertaa vuodessa kokoonnutaan, että tämmöisiä ihan hyviä malleja on olemassa. Mutta tämä oli tosiaan tämä Lappeenrannan esimerkki semmoinen, että näen, että siinä myös tämä tehty työ jo niinku on tulevaisuuden suunnitelmissa myös. Joo, mutta sitten jos vielä keskustellaan tästä ihan tästä tulevasta vuodesta 2019, ja tässä tulikin Suvi puhuu siitä ja Marja-Leena, että miten te näette, että mitkä olisi ne erityiset toimet ja tärkeät toimet just sen ensi vuoden kannalta, että että saataisiin sillattua nämä LAPE-ajatukset ja toimet sinne 2020. No ensimmäisenä tulee mieleen tämä vastuutahon nimeäminen, eli nyt jos ei sitä määritellä maakuntaan kenellekään, että se on vähän niin kuin kaikkien vastuulla, niin pahaa pelkää, että silloin se hukkuu tai se unohtuu tai se työ ei jatku. Ja kiitos Marja-Leenalle, nämä olivat äärimmäisen tärkeitä terveisiä, mitä tässä kerroit, että todellakin tämä on niin valtavan laaja kokonaisuus, että tähän ei ihan hetkessä pääse kukaan sisälle. Ja sitä varten ne henkilöt, jotka sitä sitten vie, niin täytyy olla äärimmäisen hyvin niin kuin tietoisia ja selvillä, että ne pysyy kirkkaana ja ne todellakin sitten johtaa niihin haluttuihin toimenpiteisiin. Niin tätä. Joo, ja tietenkin tämä kansallisten linjausten niin kuin, tämä kehittämistyön, niin kuin, niiden toimeenpanon tuki siellä maakunnassa. Ja tietenkin tässä on vielä keskenkin tätä monilla osa-alueilla, monitoimisessa arvioinnissa ja perhehoidossa ja sijaishuollon puolella ja muissa tätä kansallistakin mallinnusta ja kehittämistä. Et jotenkin sitten se, että ne varmaan johonkin pisteeseen ehtii tämän vuoden aikana, mutta sitten se niin kuin jatko. Ja tosiaan tuo äskeinen kysymys oli tosi hyvä, että se ei ehkä ihan, en usko niiden muutosjohtajienkaan kapasiteettiin ottaa vastaan tätä koko LAPE-viestiä ja viedä sitä eteenpäin, että me ollaan kaikki aika inhimillisiä ja paljon kapasiteetti käytössä, niin tuo on tosi oleellinen kysymys.
Mutta ehkä myöskin se, että jotenkin semmoisia strategisia valintoja sit sen suhteen, että jos me puhutaan vaikka varhaisesta tuesta, niin mitä se vaikka 2019 aikana tai tässä LAPEn jatkossa olisi, että sekin on niin kuin aika iso käsite se varhainen tuki, mutta voisiko se olla vaikka sitten tämän Aulikki Kananojan raportin mukaisesti vaikka sitä perhetyön ja lapsiperheiden kotipalvelun, niin kuin, se olisi niin kuin konkreettinen, jota voitaisiin niin kuin viedä ja johonka voitaisiin tarttua. Että tämä on nyt se varhaisen tuen niin kuin ykköstoimenpide, joka pitäisi kansallisesti niin kuin hoitaa kuntoon. Sitten nämä käsitteet usein on niin kuin aika kuitenkin yleisellä tasolla, että varhaisen tuen niin kuin edistäminen maakunnassa. Mutta sitten mitä se konkreettisesti on? Mikä on se niin kuin first step niin kuin ikään kuin meidän LAPEn muutoksen jatkossa? Joo, kyllä se äärimmäisen harmi olisi, jos tämä päättyisi tähän ihan LAPE-hankkeen ja agenttien puolesta, että näkisi, että moni asia jäisi juurtumatta, mutta toki meillä siunutessa varmaan monta asiaa lähdettäisiin viemäänkin eteenpäin. Mutta ihan selkeästi siellä on kyllä ihan tunnistettu lasten perheiden ääni ja jotenkin sillä muutosvalmistelutyössä myös tullut sitä huolta, että muistatko huolehtimään ja tämmöisiä viestejä tulee. Ja sitten se, mikä on aivan ihana, niin ollaan myös päästy niin kuin esimerkiksi tämän ennakkovaikutusten arviointiin ja sinne Päivi Negrin omaa maakuntakierrokselle esimerkiksi. Ja siinä on meillä oma työpaja tuon ikäihmisten muutosagentin kanssa. Niin nämä on semmoisia konkreettisia esimerkkejä, että kyllä meidät on huomattu, pidetään tärkeänä ja tämä LAPE on todella tärkeä ollut. Joo, Pirkanmaalla kyllä 2019 on selkeästi jatkettava tätä työtä. Me ollaan alusta saakka todettu, että joku tätä työtä jatkaa, ei tiedetä kuka, mutta sitä on jatkettava. Me saadaan hyvälle alulle, pienelle alulle perhekeskustoimintamalli, mutta meillä jää erittäin monta kuntaa, joissa se ei vielä käynnisty tämän hankkeen aikana. OT-keskusten rakentaminen on semmoinen mikä tulee jäämään varmasti niin kuin kesken. Sitä on pakko jatkaa, jos semmoiseen rakenteeseen ollaan menossa. Erityispalveluiden osalta, jos ajattelee lastensuojelun systeemistä tiimimallia, me saadaan 23 kunnan työntekijöistä 6 kunnan työntekijät koulutettua, että soisin, että sitä kouluttamistyötä pystyttäisiin jatkamaan. Lisäksi meillä ei ole ihan kaikki osa-alueet tässä kehittämistyössä ollut mukana. Sijaishuolto on muun muassa sellainen, mikä Pirkanmaalla ei ole kehittämisen kohteena ollut, ja myöskin siihen olisi hyvä Pirkanmaalla pystyä sitten paneutumaan. Monia asioita voidaan varmasti niiden LAPE-akatemioiden kautta viedä eteenpäin. Mä ajattelen, että lapsiystävällinen maakunta ja lapsiystävällinen kunta-ajatus on varmaan semmoinen, mikä sitä kautta etenee. Samoin se sote-sivistysyhteistyön rakentamisen jatkuminen ja toisaalta yleisemminkin toimintakulttuurin muutoksen ylläpitäminen, mutta meillä ainakin siis sote-valmistelu on siinä määrin vielä jatkumassa. Se ei ole valmis suinkaan, vaan jatkuu, ja pitäisin erittäin tärkeänä, että sen osalta sitten myöskin LAPE siellä soten sisällä voisi jatkua. No eipä minulle taaskaan jäänyt paljon kommentoitua. Mutta ehkä se, mitä Riku tuossa alkuun sanoi, että just tämä tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin kärkien määrittely, että mitä ensi vuonna ja sitten tietysti ne, että kuka tekee ja edelleen sitä resurssia ja sitä mietin. Joo, kiitoksia. Onko yleisössä, onko tähän asiaan liittyviä huomioita tai toiveita? Ole hyvä. Kyllä. Tarviiko sanoa? Aha, no niin. Sanotko vielä uudelleen, niin tulee tähän nauhoitukseenkin. Joo, Sari Tarvonen Vaasasta, sivistustoimen kehittämispäällikkö. Olen samaa mieltä tästä, mitä Riku äsken
toi esiin, että olisi tärkeää määritellä ne kärjet 2019, jotta saataisiin myöskin siellä niin kuin konkretiaa siihen sivistystoimen johtajien vastuulle, että mitkä on ne stepit, mitkä pitää tehdä 2019. Joo, kyllä. Kyllä, ja sitten tässä oli se Pirkanmaalta, ei kun Etelä-Karjalasta olisi esimerkki, että te olitte jo suunnitelleet niitä perusturvajohtajien tai teidän Exoten johtajien ja sivistysjohtajien kokouksia, niin sehän on oikeastaan sama ajatus kuin se LAPE-akatemia. Että sitähän siinä oikeastaan niin kuin ajetaan takaa, että saadaan ne olennaiset ihmiset, niin kuin johtohenkilöt, niin nimenomaan niin kuin luomaan se yhteinen tahtotila ja näkemys ja visio ja strategia. Että oikeastaan jos ajattelee niin kuin käytännössä, mikä se LAPE-akatemia on, niin kyllä se on juuri tämmöinen. Ja sitten, että siihen tuotetaan osa sisältöä teillä maakunnassa, teidän tavallaan just niistä omista kärjistä, että mitkä on ne meidän jutut, koska eri maakunnat on vähän eri vaiheissa, niin kuin tästäkin kuultiin, että osa on pidemmällä ja osalla on vähän toisenlainen tilanne ja toisaalta tuotetaan sitä sisältöä myöskin tältä niin kuin valtakunnalliselta puolelta, että ja opetushallituksen ja THL ja muiden yhteistyössä. Halusitko siitä teidän... En oikeastaan muuta kuin, että se on semmoinen niin kuin prosessi, vuoden mittainen prosessi, että sillä tavalla niin kuin näen sen tärkeänä. Niin kyllä, että se on niin kuin juuri sitä, että viedään se yhteisen tahtotila ja yhteisen tahdon ja se lapset ja perheet keskiöön ja niin kuin nähdään se lapsi ja nuori sen oman organisaation tai hallinnon alan tai profession niin kuin yli lintuperspektiivistä, niin sehän siinä oikeastaan on se pääjuttu. Ja meillähän on tulossa tähän, tai on meneillään parhaillaan myöskin LAPEen tämmöinen ulkoinen arviointi, eli siinä oli semmoinen kuin Oval Group parhaillaan tekee sitä, ja tulevat olemaan myöskin maakuntien toimijoiden yhteydessä, että saamme siitä semmoisen väliraportin jo tässä touko-kesäkuun vaihteessa, että siitä myöskin saamme evästyksiä näihin jatkotoimiin. Ja tietysti sillä tavalla täytyy sanoa, että onhan meillä tietysti tekemistä täällä sosiaali- ja terveysministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön omissakin organisaatioissa tässä siltaamisessa, että eihän se täälläkään ole ihan itsestäänselvyys, että ne, tavallaan tämä LAPE on ollut niin kuin vähän omaa tavallaan ryhmänsä aika iso lisäresurssi sinne ministeriön resursseihin tai niihin henkilöstöihin, niin että meillä on tietenkin oma siltaustyö siellä STM:ssä ja varmaan osin OKM:ssäkin, että saadaan ne ajatukset ja ne tärkeät teemat jatkumaan. Ja sitten tähän sillä tavalla tietysti liittyy niitä semmoisia sitten niin kuin tähän poliittiselle järjestelmälle tyypillisiä erityispiirteitä, että vaalitkin tulee. Niin, eli on ensi keväänä, niin se on tietysti aina semmoinen saranakohta ja vaihetuskohta, että mitkä asiat jatkuu, mitkä ei jatku. Ja tietysti tältä LAPEen osalta teemme sitä vahvasti vaikuttamistyötä, että LAPE kun koettaisiin eri puolilla poliittista kenttää puolueesta riippumatta semmoiseksi, että tämä olisi yhteinen asia. Ja se tietysti antaa sille vahvuutta, niin kuin te sanoitte, että tähän ei liity semmoisia erimielisyyksiä. Että niin kuin toi Jukka T. Salminen, Vantaan perusturvajohtaja, tai apulaiskaupunginjohtaja, niin Jukka T. sanoi jossakin kohtaa, että tämä LAPE nyt on näistä erilaisista hankkeista eniten semmoinen, että tästä ei ole kukaan eri mieltä. Että se kuulosti ihan hyvältä lausunnolta tämän jatkuvuuden kannalta. Mutta totta kai se, kun sanoin tuossa aamulla, että jokainen voi tähän vaikuttaa, niin juuri näissä vaaliasioissa, niin jokainen voi puhua ehdokkaille, että oletko hoksannut tätä asiaa, että tässä olisi tärkeitä juttuja perehtyä ja niin kuin miettiä täältä lasten kannalta. Ja syksyllähän on tulossa ne, sitten riippuen miten ne lait menee, ne maakuntavaalit. Ja siinä mä katsoin, että oliko se täällä Lastensuojelun keskusliitosta ketään nyt paikalla. Onhan siellä, joo, herätys. teillähän on se lasten ääni, semmoinen vaalivaikuttamisasia. Anna ääni lapselle, no niinhän se oli. Niin
voitaisiin vaikka elokuussa sitten elokuun Lape-päiville ottaa sieltä teidän Anna ääni lapselle vaalikampanja-asioista tietoa tänne, koska tehän varmaan mietitte semmoisia järjestöt, että minkälaisia lapsiystävällinen maakunta niin kuin kampanjointeja sitten syksylle tehdään. Oliko se sinulla? Joo, ole hyvä. Joo, Saukkosen Katja, Lape Etelä-Savon muutosagentti, ja tämä nyt ehkä meni jo vähän ohi tämä aihe, mutta joo, tästä CIVI-sote-yhdyspintatyöstä, niin se on hyvä, että on niitä verkostoja tehdään yhdessä, mutta meillä on maakunnassa tavoite, että ne myös vähän niin kuin rakenteet tehdään niille, että meillä on nyt käynnistynyt jo maakunnallinen johtoryhmä, ja tarkoittaa nimenomaan johtoryhmää, jossa on soteen, kunnan, järjestön, seurakunnan ja yksityisen edustaja, että se on kai Lapen ydin, kyllä, ja sovittaisi niitä kärkiä, mitä viedään sitten eteenpäin, ja on sovittu kyllä tämän työryhmän niin kuin toimimisesta tänään ja ensi vuonna. Ja sitten tähän linkittyy myös hyvin vahvasti sitten meidän niin kuin tämmöinen suunnitelmatyö, että myös maakunnalliset lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmat, että se on se asiakirja, jossa me sovitaan niistä asioista, mitä me viedään niin kuin yhteisesti eteenpäin. Ja sitten jokaisessa kunnassa voi olla myös erityisiä niin kuin painopistealueita. Joo. Eli pitää vaan sopia, miten sitä viedään eteenpäin. Et ei se varmaan helppoa ole, mutta nyt meillä on ainakin joltain osin jo jonkunlainen rakenne olemassa, vaikka Lape porukka vähän siinä taustalle astuukin. Joo, hyvä. Ja sitten varmasti, kun tässä on tätä kärkihankkeiden yleistä niin kuin arviointia jonkun verran tehty tuolla ministeriöissä, niin semmoinen on tullut meille niin kuin vastaan, että mikä on Lapen vahvuus, että me ollaan kuitenkin koko maassa toimittu. Että meillä on niin kuin joka seudulla jotakin. Että tämä on hyvin laaja, että jos verrataan johonkin toisiin kärkihankkeisiin, on voinut edetä enemmän sillä tavalla pisteettäisesti. Tämä antaa semmoista tälle jatkuvuudelle myöskin enemmän tukea. Ja myöskin sitten täytyy sanoa, että ihan niin kuin suuret kiitokset teille joka ikiselle ihmiselle, jotka olette tätä Lape-asiaa vieneet eteenpäin ja puhuneet ja tehneet töitä ja reissanneet monia kilometrejä, koska se tapa sitten on kyllä tullut meitä niin kuin myönteisenä hyökyaaltona vastaan sieltä maakunnista, koska viime keväänä, eikö siis tänä keväänähän toteutettiin tämmöinen maakuntien ohjauksen sote-simulointi. Se taas tarkoitti sitä, että ministeriössä korkea johto niin kuin keskusteli jokaisen maakunnan korkean johdon kanssa, että missä mennään, ja hän niin kuin harjoitteli sitä sote-ohjausta. Niin sieltä tuli meille semmoinen, että Lape niin kuin koetaan tärkeänä ja hyvänä ja toimivana, että se oli tietysti meille niin kuin tosi niin kuin iloinen viesti, jotka ollaan tätä oltu tekemässä, että suuret kiitokset teille. Ja sillä lailla, että voihan sitä nyt sanoa, että onhan tämä nyt ihan luojan lykky, että tämmöinen Lape on menossa tässä soteen kyljessä, että jos ajateltaisiin vaikka semmoinen tilanne, että olisi vaan tämä sote, eikä olisi Lape, niin voisi olla semmoinen niin kuin vielä hatarampi olotila näiden lasten ja nuorten palveluiden kannalta. Mutta et hyvä, että ollaan tässä, mutta että paljon on vielä tekemistä. Mutta me voidaan, nyt oikeastaan me voitaisiin lopetella, mutta sitten olisi vielä semmoinen pieni tehtävä, että vappu mielessä, että jos me ajateltaisiin, että Lape olisi joku eläin, niin mikä eläin se sitten voisi olla? Nyt pitäisi teidän. Ja sitten täytyy sanoa sen eläinen ääntä, jos se jotakin ääntelee. Tietenkin voi ottaa semmoisenkin, joka on ihan mykkä, niin se mykkäfilmi tehtävä. Että no Moonahan on kulttuuri-ihminen, niin se aloittaa. No ei, kyllä ihan ensimmäinen tämmöinen assosiaatio, joka tästä tuli, niin oli vähän semmoinen mato, joka luikertelee, että siellä on täällä. Ja madon ääni on hiljainen. Hiljainen, mutta vaikuttava. Mitäs Hanna? No mulla tuli mieleen kameleontti, mutta mä en edes tiedä, että onko se eläin oikeastaan ja minkälaista ääntä se pitäisi. Mikä sinusta kameleontissa
olisi lapemaista? No mä mietin sitä, ehkä tämä toimintaympäristö, jossa me lapea tehdään, niin on se, joka tuo tähän vähän sellaisia muuttuvia elementtejä välillä, että ehkä se saa tämän tuntuun kameleontilta. Mm. No mulle tuli ekana mieleen orava, joka hyppii ja pomppii siellä sun täällä ja jemmaa niitä käpyjä. Ja ne on, kävyt on noita kaikenlaisia pilotteja, mitä tässä lapea aikana ollaan tehty. Että, mutta ääntä en osaa sanoa, mutta peltikato ääni, jossa se joku. Joo, no mulle tuli kyllä ensimmäisenä mieleen kissa. Eli semmoinen jotenkin notkea ja sitkeä ja monta henkeä ja aina vaan löytää paikkansa. No mulla oli taas tuohon kameleontista tuli tämä kameli, eli sekin on tämmöinen sitkeä ja sillä on vettä säiliöissä, mutta mä en myöskään uskalla lähteä nyt kamelia niinku imitoimaan. Kuunnelkaa vaikka YouTubesta, että miltä kameli kuulostaa. Joo, mulla tuli nyt vähän semmoinen hassu assosiaatio, kun sä sanoit, että kameleontti, niin sitten mulle tuli mieleen Troijan hevonen, puuhevonen, että no sehän ei ole kyllä oikeasti eläin, mutta sehän olisi aika hyvä, semmoinen Troijan hevonen menee sinne sote-johdon keskelle näin mato, luikertelee ja sitten sieltä tuleekin. Kaikki tämä lapepuhe ja lapset ja perheet. Niin minä lupin sanoa sen, mikä vasta jälkikäteen tajusin, että madothan niin kuin kuohkeuttaa multaa. Että totta, sehän niin kuin kasvualustaa, niin onkin. Ne on keväällä tosi tärkeitä. No niin, nyt me lopetetaan ja kaikki lähtee nyt laittamaan ne siemenet multaan ja madot sinne möyrimään ja kasvattamaan lapeen kasvustoa.